Ja nyt sitten pikkuhiljaa voitte siirtää katseenne myöskin tuolle screenille. Eli sieltä tulee myöskin Martin Tonkan tarkasiin myöskin koneet ja sinne lähtee Martin Tonkan taivaan tuuliin. Kysytäänpä täältä Karilta samalla. Mitä tuonne Martinin koneeseen tankataan ja millaisia kulutusmääriä sieltä mahtaa olla? Ventola se toimii, lentokone pensaa 110 oktaanista ja sitä menee täydellä kaasulla riittävästi, luokkaa 80 litraa tunnissa, ellei enemmän. Hi, my name is Fredrik Berggren. I'm from Sweden. Most people call me Frog. I'm a professional freestyle motocross rider, and we're going to do a jump over an aeroplane with Martin Tonka, who's the pilot of this plane. Tässä tulee nopeita muotakierrellä, missä toinen siipi sakkaa, toinen lentää ja jotenkin kone pyörii hurjaa kyytiä ja pitkittää takaisin eteenpäin. Tässä tulee hyrräliike, komppaat, kone pyörii potkurin ympäri ja käytetään hyrrävoimia, eli ei liikaa julkista enää aikaa. Pluspuolesta uudelleen tasaverran negatiivinen. Niin kuin äsken nähtiin, kone pyörii potkurin. Kyllä. Sieltä tiukalla kaarrolla kohti ja matalalla. Sapu!